Terve. Nyt on perjantai 7. maaliskuuta ja pääsin taas käymään täällä Hailuodon siltatyömaalla GRK:n kanssa. Tällä videolla on ensin koko matka tuonne Oulusalosta Hailuotoon tätä väliaikaista Bengertietä pitkin ja siinä näkyy ne molemmat sillat. Eli tämä Riutunkarin betonista tehtävä silta täällä Oulusalon päässä ja se Huikun terässilta sitten sillä Hailuodon päässä. Sitten tuossa lopussa on molemmista silloista myöskin sitten dronella kuvattua ilmakuvaa. Tänään oli aika hyvä keli, että oli -8 astetta oli pakkasta ja ei tuulu oikeastaan ollenkaan. Että oli hyvä keli kuvaa ja ihan hienon näköistä kuvaakin tuli. Siinä on pitkästi muottia jo tehty. On niin kuin puolessa välissä ollaan täältä päin. Joo. Mitenkäs ne välituet, onko ne, kuinka valmiiksi ne on saatu? Se on, eilen valettiin toiseksi viimeinen. Joo. Toiseksi viimeinen niistä jäänsärkiöistä ja ensi viikon keskiviikkona olisi tarkoitus sitten valaa se viimeinen jäänsärkiö ja sitten näitä muutamia näitä pilareita on vielä avatta täältä välistä. Joo, eli nämä puurakenteet on se Riutun sillan muotteja. Eli se Riutun silta tehdään betonista valamalla näihin muotteihin. Ensin tehdään nuo muotit ja sitten sinne laitetaan betoniraudoitus ja sitten valetaan betonia täyteen se muotti, niin siitä tulee se silta sitten. Ja sitten voidaan purkaa tuo muotti pois. Eli se Riutun silta on 737 metriä pitkä sitten valmiina. Sitten sen ensimmäisen sillan jälkeen alkaa tuo Bengertie sitten tuosta eteenpäin ja sitten tulee se toinen silta. Tässähän monet epäilyt, että nämä jäät tässä liikkuu paljon, mutta ei ne ottanut nyt ainakaan tänä talvena haitata, että olisi Ei ne meitä ole silleen haitata. Kyllä se tietenkin aika hyvin pitää, kun se on niin pitkästi tätä pengertä nyt, niin aika hyvin se pitää paikallaan. Joo, sen näkee sitten, että onko meillä ongelmia, kun ne lähtee sulamaan. Joo.
Joo, tässä tullaan tähän Pengertien puoleen väliin. Tässä on sitten se levennys- ja parkkipaikka sitten, mihin voi pysähtyä tähän keskelle merta ihailemaan maisemia. Ja nyt ne käyttää sitten välivarastona näille teräslohkoille sitä. Asentavat näihin teräslohkoihin ne muotit sitten sitä kannenvalua varten tässä. Ja sitten vievät tuonne tien päähän siihen siltatyömaalle. Työntävät sinne loppumatkan sitten. Se on aika jännä, että tästä on sinne Steel Groupin tehtaalle on semmoinen 14 kilometriä linnuntietä. Ja sitten kun ne joutuu erikoiskuljetuksena ne tuomaan tuolta erikoiskuljetusreittiä noita pikkutietä pitkin ja kiertämään nuo kaikki sillat ja alikulut, niin siitä tulee tuommoinen 45 kilometriä matkaa yhteensä. Tässä näkyy näitä pyöreitä betoniteräksiä, mitä ne laittaa noihin teräspaalujen sisään, mitä ne on juntannut tuonne maahan. Teräspaalujen sisään sitten valetaan betonia ja sitten niiden päälle tulee nuo silta-arkut. Tuossa Junttanin takana vasemmalla on se väliaikainen lautan laituri sitten, jos jostakin syystä ei lautta pääse tuonne perille asti, niin se voi tulla tuosta Haidulo-laiturista sitten tähän Pengertien laituriin päästämään ihmiset pois, jos tulee jotakin ongelmia. Ja sitten tästä alkaa se toisen sillan osuus, eli se Huikun silta. Tuosta vasemmalta nousee sinne sillalle sitten jatkossa se tie.
ovat noita silta-arkkuja tekemässä tuonne muuttaja niille ja tai ensin sitä paalutusta ja sitten nuo muotit tuohon. Sitten valavat myöhemmin silta-arkut siihen. Sitähän tulee aika korkea, että se on 14 metriä merenpinnasta tulee se se kulkuaukon korkeus siinä. Tässä ollaan siinä väliaikaisen sillan päällä. Ja tässä sen verran virtaa, että pysyy sulana. Nyt tämä sillan kohtaa on. Joo. Tässä on sitten tämä väliaikainen kulkuaukko veneelle, että siitä pääsee pienemmät veneet kesällä tuosta aliin. Tässä näkyy tuolla vasemmalla, että miten tämä väliaikainen silta on tehty. Siellä on tuommoiset teräspaalut, minkä varraan tämä kansi on rakennettu. Siellä on alla nuo teräspaalut ja kansi on sitten lankuista koottu. Aikamoista rutiinaa se piti, kun auto ajoi tuossa lankkojen päällä, mutta ei se kyllä heilunut yhtään, kun tuosta meni kaivinkonekin ihan tuosta vierestä. Ihan tuo vakaa oli tuo väliaikainen siltakin. Ja tähän tulee sitten se Huikon sillan pää ja sitten jatkuu tuonne Hailuutoon tästä vielä Pengertienä. Tästä sillan päästä on noin kilometri tuohon Lauttarannan Pengertielle ja siitä Pengertieltä on vielä semmoinen 400 metriä sitten rantaan. Tässä on sitten drone-kuvaa sieltä Huikun sillan päästä. Siinä näkyy tuo vasemmalla puolella on nyt tuo väliaikainen silta ja sitten nuo neliönmuotoiset rakennelmat, niin noihin tulee sitten ne siltapilarit. Ja tosiaan 14 metriä tulee se aukko tuosta veenpinnasta, että ne tulee aika korkeat sitten.
Tässä näkyy tämä väliaikainen lautan laituri. Pääsee tähän rantautumaan tuolla lautalle, jos tulee jotakin ongelmia. Tässä näkyy sitten, miten se kaareutuu tuo Pengertie tuolla mereen. Tuolla puolessa välissä näkyy sitten tuo parkkipaikka.
vähän tuo muoto alkaa jo hahmottua, että minkä näköinen siitä tulee. Tuolla raudoituksen päällä näkyy noita muoviputkia, niin ne on tuonne valun sisään. Laitetaan nuo putket, että sitä voi jähyttää sitten valun aikana. Sitä betonia tulee niin paljon, että se kuumenee liikaa, jos sitä ei jähytä, niin siellä on sitten tuommoiset jähytysputkistot ja siellä kertaa sitten jähytysvesi sen valun aikana. Ei pääse kuumumaan liikaa sen. Eikä sitten tuu mitään halkeen liian nopeasti kuivussa. Ja sama on noissa jääsärkiössä, mitkä on nyt pilareiden alla, niin niissä on myöskin tommoset putkistot siellä sisällä, että sitä on saanut jähyttää. Että vaikka talvella valetaan, niin lämpenee siltikin liikaa. Tässä näkyy tuo putkisto tuolla jääsärkiässä. Eli jääsärkiä on tuo aina tuossa siltapilarin alaosassa on tuommoinen, onkohan se 45 asteen kulmassa sitten semmoinen betoni kakku, niin se särkee nuo jäät sitten jos ne rupeaa painamaan siltaa vasten, niin se nostaa sitten ylöspäin sitä. Rikkoontuu se jää eikä tuo silta sitten. Tässä näkyy valmiiksi valettamisen jäänsärkiä tuolla alla.
Kiitokset taas GRK:lle, kun pääsi vierailemaan täällä työmaalla. Ja muutenhan tänne työmaalle on sivullisilta pääsykielletty. Siellä on vaarallista liikkua, kun on paljon noita työkoneita. Ja kiitokset Petulle kyydityksestä. Ja virallista tietoa löytyy sitten tuolta Väyläviraston sivulta. Ja muistakahan tilata kanava, niin saatte sitten ilmoituksia, kun tulee taas uusia videoita.